kokeillaanpa uudestaan. Niin, joo. Mitä tässä on nyt niin tuunailtu lähiaikoina? Tässä on tehty vaikka jos mitään, mutta otettiin semmonen haaste, että ruvetaan tekemään omaa ohjelmointilaitetta. Eli niinkin pieni projekti, mutta se kiinnosti se systeemi, mikä ajateltiin, että ei se nyt mahdoton homma voi olla. Että kyllä se ihan täytyy olla murrettavissa, että päästään semmoista värkkäilleen. Niin. Eli tarkoitus olisi, että tulisi jossakin vaiheessa meiltä laite, millä pystyy tökkäämään auto OPD-porttiin tai tökkäämään sen auto OPD-porttiin ja sieltä sitten lukee ensin auton tiedot ja tunnistaa automaattisesti sen, mikä moottoriohjaaja siellä on. Ja sitten saataisiin sinne verkon välityksellä syötettyä viriohjelmaa, eli tulisi semmoinen selainpohjainen systeemi, että pääsisi sieltä vaan tunnistaa auton, sitten voi selata, että haluaa kuinka paljon voimaa. Löytyy valmiita presettejä sinne verkkoon kulloisellekin autolle ja siinä on nyt tehty ihan hyviä edistysaskeleita, että tällä viikolla saatiin murrettua semmonen lukitus, mikä näkyy olevan noissa kaikissa moottoriohjelmissa. Se on tavallaan estetty väärät liikut siellä väylällä, eli ei pysty kuka tahansa sieltä pyytää ohjelmaa ekulta ulos eikä kirjoittaa sinne mitään muokattua tilalle. Terve! Terve! Tämä mainoskatko Car Vertical. Koodilla Black Smoke 20% alennusta raportista tai linkki biossa, se antaa sulle suoraan sen alennuksen. Car Verticalilla saat autosta historiaraportin. Täällä meillä on se esimerkki ajoneuvo Volvo S60. Ja sanoisin, että tämä on ollut vahingossa ja onnettomuudessa ja kyllä täällä harittaa molemmat etupyörät ja tässä on sanomista tässä ajoneuvossa. Nää selviää Car Verticalla, 3,5 tonnia ajettu. Tää vielä katsoa tekniikka, mikähän tekniikka. 2,5 litranen. Eikö tää ole bensu? En minä tiedä. Mutta kuitenkin Car Verticalla selviää nämä. Linkki biossa 20% alennusta tai koodilla Black Smoke. Kiitos videon. Siinä oli semmonen salausavainhomma, eli käytännössä EQ ensin haluaa, että sitä pyydetään semmonen randomisti luotu avain ja sitten on olemassa algoritmi, minkä kautta se avain pitää pyöräyttää ja palauttaa EQlle takaisin moottoriohjaimelle, että se aukaisee sitten sen lukituksen. Ja se nyt Miika näppäsi siihen algoritmiin meidän tiedonkeruun pohjalta. Se nyt näyttää, että se algoritmin avulla, minkä Miika on tehnyt koodilla, niin se joka kerta laskee sen avaimen oikein. Ja tänään kokeiltiinkin, niin se aukesi ihan. EQlle saatiin, ensin luettiin sieltä EQn tiedot ja sen jälkeen sitten lähetettiin sille pyyntö, että halutaan se salausavain ja sitten se pyöräytettiin algoritmin kautta ja lähetettiin takaisin, niin sehän aukeni lukosta moottoriohjaaja. Seuraavaksi nyt on sitten, sinne pitää lähettää pyyntö, että me halutaan lukea se ohjelma. Sitä lukemistoimintoa nyt periaatteessa ei siihen lopulliseen tuotteeseen tule, mutta se menee vähän niin kuin testinä vaan, että nähdään, että miten se käyttäytyy. Vähempi tuhoa saa aikaa lukemisella kuin kirjoittamisella. Siinä voi muutama EQ pimentyä ensi alkuun. Saadaan asiat toimii oikein. Mutta joo, on siinä tullut ihan makeita askeleita eteenpäin. Se on nyt auki, niin sitten pääsee miettimään taas seuraavaa. On siinä monia ideoita heitelty, että miten se tulee tapahtumaan, mutta ihan mahtavalta vaikuttaa. Ja siinä oli kun algoritmia purettiin, niin testivaiheessa aika suuriakin määriä pommitettiin sinne ja kokeiltiin, että... Joo, mitä ne määrät oli? Niin, kyllä siinä yhdessä testissä kokeiltiin kerrallaan 5 miljardia erilaista variaatiota niistä. No se hetki ei saanut näpytellä. Joo, kun se löydettiin, että siellä EQlla on 2
kaksi funktiota, jolla se sitä pyörittää sitä lukua, kun se sen luo. Ja me ei tiedä, että missä järjestyksessä se tapahtuu. Ja 32-bittinen luku, niin sitä pitää pyörittää jonkun verran, että se tiedetään se oikea järjestys. Sitä kokeiltiin miljardeja kertoja sitten tietokoneella. Mutta se on nykypäivänä vähän helpompaa, että jos mentäisiin 20 vuotta ajassa taaksepäin, niin siihen olisi mennyt pikkusen enemmän aikaa. Joo, on se siihen aikaan ollut, kun ajattelee, että tuokin moottoriohjaaja, mistä nyt on kyse, niin ne on tehty käytännössä viime vuosituhannella. Sieltä sanotaanko 99 eteenpäin. Että on se siihen nähden onnistuneesti tehty, että sen ajan tekniikalla niin voisi sanoa, että aika mahdoton kenellekään harrastelijalle on sitä purkaa. Mutta nyt näyttää, että se tosiaan tuo tänä päivänä onnistuu jo ihan nättiä. Muutama valvottu yö. Joo, tämän päivän tietokone kokeilee ne 5 miljardia vaihtoehtoa minuutissa. Se ei tuota tietokoneelle enää tuskaa. Ei ole ongelma. Nyt olisi niinku tarkoitus koodia sillä väännetään ja päästä niinku testaamaan tätä juttua. Joo, kirjoitetaan vähän puhtaaksi koodia, että meillä testausvaiheessa niin se syntyy riviltä siinä testauksen edetessä. Tehdään nyt siitä vähän geneerisempää niin, että sitä voidaan hyödyntää sitten myös siellä oikeassa sovelluksessa, mitä ollaan tekemässä. Ja ehkä tänään olisi niinku lukutestiä ja mahdollisesti jopa kirjoitustestiä. Joo, kyllä tänään lukutestiä tehdään, se on aika varma. Katsotaan mitä se tuo tullessaan sitten. Joo, se on jännä. Mielenkiinnolla odottaa, että miten käy. Joo, on siinä tosiaan monta puolta, mitä on tarvinnut, tai niin kuin monta alaa, mitä on tarvinnut tuossa periaatteessa. Siinä on pitänyt purkaa se moottoriohjaimen koodi, että sieltä on saatu niitä kriittisiä tietoja. Sitten kun ei näytä hirveästi tuolta netin puolelta pelkästään, ihan syystäkin ne on haluttu pitää salassa, niin niitä ei sitten löydy niitä tietoja oikein sieltäkään kautta. Sitä on sitten testaamalla ja hakemalla päästy nyt tähän pisteeseen, että ollaan saatu se tuohon vaiheeseen, mutta on siinä vielä paljon tehtävää, että kaikki mahdolliset sitten ne applikaatioiden tekeminen ja muut, että saadaan siitä valmis tuote. Mutta on tässä osaavaa porukkaa. Täälläkin. Joo, kyllä siinä on. Elikkä esim. Täältä, en tiedä kuinka salainen se on, mutta tuolla on tuo kilpurin moottoriohjeen, kun periaatteessa se kilpurin, no onko se, miksi sitä voisi sanoa? No lokkeri, joka voi myös ohjata noita lähtöjä. Niin se on tehty, suunniteltu itse ja sitten se on vaan annettu muiden tehdä se. Tuo piirilevy on suunniteltu täysin itse ja siihen on sitten, onko se, mistä se tulee se valmis tuote? Kiinan markkinoilta siellä ne valmistaa noita. Toiveiden mukaan ja speksien mukaan. Niin, omien suunnitelmien perusteella. Kuvat on piirretty itse niin. Joo, niin justiin periaatteessa tuota tietoa tarvitaan tässäkin ja taitoa, että pystyy sitten tekemään sen valmiin piirilevyn tuohon ohjelmointilaitteeseen. Mitäs siinä sitten muuta vielä? Tietenkin se ei tee ohjelma, että mikä sitten saadaan käyttäjälle viimeisteltyä, että pystyy hakemaan sieltä niitä valmiita ohjelmia, mitä me ollaan täällä tehty ja kirjoittaa vaikka jossakin korvessa se sisään puhelimella swipe-palle halutuu sieltä. Internetti ehkä pitää olla. Joo, ei ihan niin korvessa, että katoo kenttä, mutta internettiä. Tuleeko sitten lopulliseen versioon Bluetooth vai Wi-Fi, millä se tiedonsiirto tapahtuu sen mokkulan ja puhelimen välillä. Siinä on vielä kehiteltävää. Mitenkäs sitten, onko porukalla kiinnostusta tommoselle loggerille ylipäätänsä, että pitäisikö niitä tehdä ihan myyntiin asti? Että tuolla meidän Kilpurissa on nyt ollut käytössä dataloggeri, jolla saa tuolta Ekulta kerättyä dataa ja siihen voidaan liittää myös ylimääräisiä antureita, mitä Kilpurissa onkin, pakopaineanturia sun muuta.
polttoaineen siirtopaineanturia, niin olisiko semmoista kiinnostusta hankkia, jos niitä tulisi myyntiin? Kommenttia alle tai koodia meille päin. Kehitystyö kyllä jatkuu ja lopputuotteehan sitä voi tehdä, jos kiinnostusta löytyy. Mutta jatketaan koodaamista ja tutkimista ja kuvataan lisää, jos päästään siihen pisteeseen, että lukuhommat onnistuu ja mahdollisesti sitten vielä kirjoitushommatkin. Niin on, joo, kyllä se on jännä nähdä, että miten käy. Ja sitten tosiaan, jos lähdetään vielä venyttämään, niin mahdollisesti olisi tarkoitus tehdä tuo purkkiin myös se vikakoodien nollaus, niille ei kuule mitä nyt pystytään lukemaan. Niin vikakoodien nollaus, luku- ja nollausmahdollisuus ja sitten tuo ehkä jotakin login tapaista, että ainakin ne yleisimmät mittausarvot sieltä saa pihalle. Se on sitten aika näppärä kampe, sillä onnistuu sitten käytännössä kaikki, että saa hiedottua sen vaan sille mallille. Joo, jatketaanpa hommia. Yes. Äsken lopetettiin kuvaukset noin 9 tuntia sitten ihan. Tässä ollaan vielä samassa paikassa. On siinä välissä jotakin keretty tehdä. Onko 9 tuntia aikana tapahtunut? No Miika voi kertoa. Joo, kyllä tässä on monenlaista yritetty ja jotain saatu aikaan. Ei mennyt ihan ensimmäisellä yrittämällä tuo, että käytännössä yksi viesti kerrallaan yritettiin saada Eku nielemään meidän komennot ja ymmärtää, että mitäs nyt pitäisi puskea. Pala palalta se rupesi sitten löytymään ja nyt meillä on koodi, millä sen saa nyt tuolta Ekusta sen ohjelman pihalle. Se rupeaa toimimaan. Sieltä on Eku kiinni ja se on tuossa poikien tekemässä purkissa K-linjassa kiinni. Se on nyt sitten Miikan ohjelmaan täällä ja se näyttää jotain vähän ulospäinkin. Tuo serial monitori. Ensin käynnistää ja Eku löytyy ja ne ohjelmointitilailla palautetaan varaosanumeroja ja softanumeroja. Nopeus vaihdetaan ja sitten se lähetteleekin muita komentoja. Taustalla tapahtuu tiedonvaihtoa ja nyt pitäisi ruveta sitten softaa tulee. Se on määritetty nyt tietystä kohtaa. Ei ihan ohjelmaa alusta, mutta se laitetaan sitten aikanaan sinne. Nyt se ohjelma alku vaan pelkkää tyhjää, niin se on ollut tylsän näköinen. Siinä sitä dataa tulee pihalle purkista. Eli tähän pisteeseen on päässyt. Joo, kyllä siinä jotain edistysaskelia oli. Ihan hyvältä vaikuttaa. Vielä jännittää se ohjelman kirjoittaminen, että kuinka monta purkkia sillä saa solmuun. Mutta ehkä se on vaivaa arvosta sekin kokeilla. Mutta ainakin niin kuin hyvältä vaikuttaa jo tähän mennessä, niin se ei niin jännitä, että se ei onnistu, kun tämäkin onnistuu. Joo, kyllä ne pakkoa jotakin tapahtuu. Tapahtuu ainakin. Se jääkö sitten mysteeriksi, mitä tapahtuu. Niin. Ja kuvaillaan sitä sitten siinä vaiheessa taas lisää. Joo, se jääkö seuraavan kertaan. Siinä on vielä monta muuttujaa, niin kuin sinne voidaan kirjoittaa ohjelmaa takaisin. Yritetään saada sekin pelaa. Niin joo, siinä voisi vähän olla viiveaikojen kanssa jo ennakkoon huolellisempi, niin säästyisi vähän Ekuja. No joo, jatketaanhan sitten taas seuraavan kerran toivottavasti kirjoituksen merkeissä. Niin on. Data- ja kehitysosasto Kiittää. huittaa tähän kelloaikaan, 3 aikaa. Joo, se on 3 aamu myös. Se voisi olla aika lähteä nukkuun.
Mutta tiedättekö mitä nyt voi sanoa, niin kuin Mika tuossa aikaisemmin jo mainitsi? Niin ollaan kerrankin ennen Paavoa teissä. Niin on joo. Joo, ei tässä kauan tarvitse odotella enää. Pääsee lätemään vaan, missä se on ollut. Se voisi melkein viikolla tehdä, ei siihen kauan mene. Ehkä me kumminkin häilytään paikalta. Ovet kiinni. Lähdetään uikkimaan. Näillä mennään. Joo. Yes.